Moikka! Ihanaa joulukuun 9. päivää. Nyt on sellainen tilanne, nyt on siis sunnuntai, joulukuun 8. päivä, ja minun oli tarkoitus tänään lähteä joulumessuille ja ottaa teidät sinne mukaan, mutta rehellisesti sanottuna mulla ei ole nyt yhtään sellainen fiilis, että jaksaisin lähteä sinne, niin nyt teen tällaisen radikaalin ratkaisun ja kuvaan teille ihan minun perusnormi sunnuntaita, ja en tiedä, katsotaan saadaanko tähän joku joulutwisti järjestettyä tälle videolle, mutta ihan perus joulukuinen sunnuntai tiedossa. Ja me lähdetään nyt ainakin käymään salilla, ja toinen iso asia, mikä tänään tapahtuu, on formuloitten päätöskisa, joten siinä on tälle päivälle jo ihan rutkasti tekemistä. Mutta lähdetään hei nyt ensimmäisenä sinne salille. No niin, nyt on siis käyty salilla ja ruokakaupassa ja oli kyllä ihan tosi hyvä treeni ja saatiin ostettua toivon mukaan kaikki kauppaostokset. Siis tää on jo niinku voitto, että tässä niinku tavaroiden purkutilanteessa ei tajuu, että hei se unohtu ostaa, mutta aina sitä jotain täydennystä joutuu hakemaan. Mutta tosi hyvä. Nyt on niinku nämä päivän niinku tärkeät asiat saatu hoidettua, mutta okei, meidän kämppä on taas vähän tällainen niinku katastrofi, niin nyt sitten laitellaan tätä vielä kuntoon. Formula-lähetys alkaa 15 minuutin päästä, niin nyt 15 minuuttia tehokasta järjestelyä ja sit katsoo formuloita. En ihan 15 minuutissa kerennyt laittaa kotia kuntoon, mutta 20 minuutissa onnistui ja tuli ihan hyvä. No niin, nyt saatiin formulakausi päätökseen ja oli kyllä mielenkiintoinen kausi. Nyt seuraavaksi minä rupeen kuvaa yhtä ensi viikolla julkaistavaa videota, joten jos et halua nähdä yhtään sneak peekia tulevista joulukalenteriluukuista, niin nyt sitten silmät ja korvat kiinni hetkeksi aikaa. Eli keittiössä alkaa taas tapahtua. Jotain aletaan tehdä tällaisilla tarvikkeilla, enkä paljasta vielä muuta. Putte on sellainen, että se rakastaa kaikkia älypelejä ja kaikkia herkkujen etsimistä ja kaikkea, missä se saa niinku käyttää aivoja. Ja minä olen jo pitempään miettinyt, että pitäisikö sille joku tällainen peli ostaa, niin ostin nyt viikonloppuna, niin tehdään testi, että mitä Putte tykkää ja löytyykö herkut. Eli minä ensin piilotin nuo herkut tuonne keltaisten luukkujen alle ja sit päästin Puteen tutkimaan. Putte oli selvästi kyllä hajulla alusta asti, mutta hetken aikaa kesti ennen kuin se ymmärsi, että ne herkut on tuolla keltaisten luukkujen alla. Ja välillä oli vähän ihmettelevä katse, että minkä ihmeen jutun sinä nyt oot taas hänelle keksinyt ja mikä homma. Ja pienellä avustuksella se pikkuhiljaa sitten alkoi päästä jyvälle tästä pelistä ja hoksas sitten, että jotainhan tässä täytyy niinku tehdä, että tonne herkkujen luo pääsee. Mutta pikkuhiljaa se homma alkoi sujumaan. Ja minä vielä silloin tuolla, kun ostin tätä, niin mietin, että onko tämä liian helppo, mutta ei ollut. Tämä oli ihan riittävän haastava kyllä nyt Putelle. Et se on yleensä ollut tosi nokkela ratkaisemaan kaikkia tämmöisiä pulmia, mutta tämä nyt oli kuitenkin selvästi vähän haastavampi. Mutta tämän pelin ihmettelyn jälkeen minä vielä vähän kattelin, että mitä ensi viikolla on tiedossa. Ja oikeastaan tämä päivä oli tässä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään taas huomenna. Moikka!